Hei kaikille, tervetuloa podcastiin. Täällä on herra David Turboloopilta, kehitystiimistä ja jutellaan hetki hänen kanssaan. Hei, mitä kuuluu? Hei Shay, hei kaikille. Kiitos, että sain tulla vieraaksi podcastiin. Olen odottanut pitkään tällaista tilaisuutta päästä keskustelemaan kanssasi ja koko meidän yleisömme kanssa. Siirrytään ensimmäiseen kysymykseen. Selvä. Mikä on Turboloop ja mitä ongelmaa se ratkaisee? Ennen kuin puhumme Turboloopista, haluaisin esitellä itseni lyhyesti niille ihmisille, jotka eivät vielä tunne minua. Vaikka olemme pitäneet niin monia puheluita päivittäin nimellä. Päivittäiset Zoom-puhelut. Täällä on Dave, monet tuntevat minut projektin lähettiläänä, monet tuntevat minut yhtenä kehitystiimin jäsenenä, ja on hyvä sanoa, että täällä on Dave, voit kutsua minua toimitusjohtajaksi. Jos puhutaan Turboloopista, sanoisin, että se on alusta tai ekosysteemi. Monipuolinen ekosysteemi. Kaikki tarvitsemasi löytyy Turboloopista, kryptojen, DeFi-palveluiden, sijoitussuunnitelmien osalta. Se on ekosysteemi, joka yksinkertaistaa koko sijoitusmatkan. Kiva. Toinen kysymys. Nykyään on tuhansia DeFi-projekteja. Mikä tekee Turboloopista erilaisen? Meillä on monia syitä väittää, että Turboloop on erilainen kuin muut projektit, koska tiedättehän, markkinoilla on nykyään tuhansia projekteja. On hyvä sanoa, että hajauttaminen, ja kestävyys todellisilla tulonhankintatavoilla ovat pääavaimet, jotka erottavat tämän projektin muista. Vau, selvä. Voitko selittää Turboloop-ekosysteemin yksinkertaisesti jollekin, joka ei ole käyttänyt DeFiä? Meillä ei ole jargonia, meillä ei ole monimutkaisuutta. Tiimimme on pyrkinyt pitämään teidät kaukana monimutkaisuudesta ja monimutkaisista rakenteista. Olemme keksineet yksinkertaisen rakenteen. Meillä on 4 sijoitussuunnitelmaa muiden ominaisuuksien lisäksi. Ainoa asia, joka sinun tarvitsee tehdä, on yhdistää lompakkosi, valita suunnitelma ja tehdä talletus. Ansaintamatkasi alkaa ja voit vapaasti lunastaa korkoa korolle tai mitä haluatkaan tehdä. Miten Turboloop tuottaa kestävää tuottoa sen sijaan, että luottaisi vain uusiin talletuksiin? Tämä on tärkeä kysymys, jota monet kysyvät. Meillä on erilaisia tapoja tuottaa tuloja ja jokainen niistä johtaa likviditeettipooliin. PancakeSwap ja WeChromaPool ovat paikkoja, jonne kaikki talletukset menevät. Meillä on TurboBuy-järjestelmä, joka tuottaa maksuja. Meillä on TurboSwap-järjestelmä, joka tuottaa maksuja. Kaikki nämä maksut, se ei ole yksisuuntainen prosessi. Meillä on 3 tulonhankintatapaa. Jokainen niistä tuottaa maksuja, ja tämä maksu käytetään voittona. Ja juuri tämä takaa tämän projektin kestävyyden. Juuri näin ammattimaisesti kehumatta Turboloop-tiimi on toiminut ja jatkanut työskentelyä pitkään. Ja miksi Binance Smart Chain valittiin protokollan perustaksi? Kaikki tietävät, että Chain on yksi suosituimmista ja nopeimmista ketjuista. Emme myöskään halua, että ihmisemme, käyttäjämme, Turboloopersimme joutuvat maksamaan korkeita maksuja ja veroja. Siksi Binance Smart Chain on valittu. Kaikki voidaan seurata lohkoketjun kautta helposti. BSC-skannauksessa, Explorerissa. Ja turvallisuus on yksi suurimmista huolenaiheista kryptoissa. Tiedätte sen. Mitä turvatoimia Turboloop on toteuttanut käyttäjien suojelemiseksi? Jokainen, joka haluaa olla osa projektia, ymmärtää, että tarvitaan keskeisiä ominaisuuksia. Näille ominaisuuksille on oltava vaatimuksia. Turvallisuus ja suojaus ovat asioita, joita emme voi ohittaa. Siksi olemme tarkastuttaneet projektimme 2 yrityksellä, Haze Cryptolla ja Solidity Scanilla. Olemme saavuttaneet korkeimman turvallisuusluokituksen. Toisaalta olemme tehneet kaiken saataville ihmisillemme, yhteisöllemme. Monet kysyivät, voiko älysopimuksia muuttaa? Onko Turboloop todella hajautettu? Mitä omistajuuden luovuttaminen tarkoittaa? Varmasti. Kuten sanoin, Turboloop on täysin hajautettu projekti, Sillä on vain yksi sopimus. Tämä sopimus on tarkastettu, luovutettu ja hajauttaminen. Se voidaan helposti todistaa eri tavoin. Keneltä tahansa ympäri maailmaa minulla on väite siitä. Voit tarkistuttaa projektin ja saat yhden vastauksen. Hajauttaminen. Tiimi on itsevarma ja on asettanut bugipalkkion. $100,000 on asetettu sille, joka löytää merkin keskittämisestä. Uskomme, että projektimme on hajautettu. Alusta puhuu läpinäkyvyydestä. Läpinäkyvyys on tärkeää. Iskulauseemme on, että Turboloop on läpinäkyvä projekti. Kaikki mitä haluat on saatavilla sopimuksessa. Kaikki tapahtumat näytetään verkkosivustolla turboloop.io ja sopimuksessa. Voit seurata jokaista tapahtumaa.
Tapa, jolla talletuksesi tehdään ja menee V3-poolin läpi, on läpinäkyvää. Toinen kysymys. Voitko selittää eri loop-suunnitelmat ja kenelle ne on suunniteltu? Okei. Turbo Loop on suunniteltu eri ihmisille, persoonallisuustyypeille ja strategioille. Siksi olemme tarjonneet 4 sijoitussuunnitelmaa. Sprint Loop, 7 päivää, 3% tuotto. Toinen on kiihdytin silmukka, kestää 2 viikkoa, 10% tuotto. Mielenkiintoista. 3. ja 4. silmukka ovat upeita ja suosituimpia. Kestävässä projektissa voit helposti valita pitkän aikavälin suunnitelmat. Voimasilmukka kestää 30 päivää, 24% tuotto. Perimmäinen silmukka on kaikkein pitkä projekti. Suunnitelma kestää 2 kuukautta, 54% tuotto. Hienojen ominaisuuksien lisäksi meillä on lisänneet palkintoja nimeltä Turbo Token. Jos olet käynyt läpi 30 tai 60 päivän suunnitelman, saat palkintotokenisi helposti. Näin kärpäset 2 yhdellä iskulla, okei? Saat kiinteän tuoton ja saat tokenit. Mainitsit Turbo Tokenin. Mitä se on ja miten se sopii kokonaisuuteen? Okei, on hyvä sanoa, että Turbo Token on erillinen, täysin erillinen osa projektia, ei liity pääsopimukseen, se on tärkeää, se on vain palkintotoken. Turboloopereille, okei? 1 000 000 tokenin rajoitettu tarjonta. Meillä on suunnitelmia takaisinostoa ja polttamista varten. Tiimi tukee projektia parhaalla tavalla, tiedätkö? Projekti on ainutlaatuinen. Turboloop Token on erillään siitä, mitä meillä on. Okei, miten takaisinosto ja polttomekaniikka toimii? Miksi se on tärkeää haltijoille? Okei, Turbo Tokenilla on rajoitettu tarjonta, kuten aiemmin mainitsin. Meillä on rajoitettu tarjonta, mikä on etu, koska kun jokin on rajoitettua, kun löydät niukkuuden ja määrän, okei. On normaalia, että tokenin hinta ja arvo nousevat, okei. Siksi tuemme myös tokenia, ja se on positiivinen askel kohti suurempia voittoja käyttäjillemme, okei. Tämä on palkintotoken, keskity 2 viimeiseen suunnitelmaan, okei. Rinnakkaisilmukka ja perimmäinen silmukka. Monilla on tiimiallokointeja. Miksi Turbo Loop valitsi reilun julkaisun ilman tiimitokeneita? Okei, on hyvä sanoa. Meillä ei ole tiimiallokointia, olemme tämän ekosysteemin käyttäjiä, sopimus on kiinteä. Käyttäjille se ei muutu. Minä olen käyttäjä, sinä olet käyttäjä, ei eroa. Tämä on toinen syy kutsua sitä hajautetuksi järjestelmäksi. Miten suositteluohjelma palkitsee rakentajia ja pysyy kestävänä? Projektissamme on mielenkiintoinen suosittelujärjestelmä. Meillä on 20 tasoa. Ainoa syy tähän on antaa kaikkien tietää projektista. Okei? Emme painota volyymiä. Olemme painottaneet projektin tunnettuutta käyttäjien keskuudessa. Siksi meillä on 20 tasoa ja 7 johtajuusarvoa. Okei, on hyvä sanoa, että tiimi tukee ja auttaa yhteisöä omasta taskustaan. Okei? Siksi kerron, että ammattimainen tiimi tukee projektia. Arvostan tiimiläisiäni. Mikä rooli yhteisöllä on Turboloopin menestyksessä? Hyvä sanoa. Turboloop ansaitsee tulla kaikkien tuntemaksi. Jokaisen tulee tietää Turboloopista, se parantaa taloudellista vakauttasi. Ja itse asiassa sanoin sinulle. Turboloop on timantti, haluamme kaikkien tietävän sen. Okei. Mitä enemmän ihmiset tuntevat meidät, sitä enemmän vakautta Turboloop tarjoaa. Joo. Okei. Mitkä ovat väärinkäsitykset Turboloopista ja miten käsittelisit niitä? Useimmiten, koska meillä on niin paljon, tuhansia projekteja markkinoilla ja monet ovat menettäneet rahaa, minä mukaan lukien. Olen menettänyt rahaa monissa projekteissa. Ihmiset pelkäävät kestävyyden ja aiempien epäonnistumisten puolesta. En ole täällä vakuuttamassa tai pakottamassa sinua, ystäväni. En ole täällä väärän tiedon vuoksi. Miksi? Avoimuuden vuoksi olemme laittaneet tiedot saataville. Kaikki tiedot ja transaktiot. Kaikki asiat, jotka sinun tarvitsee tietää ja sinun tarvitsee tehdä oma tutkimuksesi, ovat hyvin tarjolla sinulle. Mitä jännittävää on tulossa Turboloopin tiekartassa?
Okei, kuten tiimi on päättänyt, meillä on monia päivityksiä tulossa. Turbo Token oli yksi niistä. Se oli mielenkiintoista. Toisaalta Turboloop-vakuutusjärjestelmä tulee pian. Toisaalta järjestämme viikoittaisia kilpailuja ja terveen ilmapiirin kilpailla itsensä kanssa terveellisesti ja jännittävällä tavalla. Ja itse asiassa tarjoamme erittäin mukavan tiekartan ja pian meillä on maailmankiertueita. Tiimi matkustaa ja työskentelee projektin parissa ihmisten kanssa. Puhutaan aloittamisesta tänään. Mitkä ovat 3 ensimmäistä askelta? Okei. Kun ostat T-paidan, menet eri paikkoihin kokeilemaan. Tämä on sijoitusalusta. Tutki asia itse. Käy sivusto läpi. Tarkista auditointisopimukset. Perehdy projektin eri puoliin. Ja hyvä puoli on se, että meillä on päivittäin tiettyjä puheluita, Meillä on päivittäiset Zoom-puhelut kello 5 UTC. Liity mukaan. Toisaalta meillä on paikallisia Zoom-puheluita eri alueille. Liity oman kielesi Zoom-esityksiin. Kysy mitä vain. Selvitämme kaikki epäselvyydet ja vastaamme kysymyksiisi. Kuten sanoin, projekti on yksinkertainen ilman monimutkaisuutta, koska uskomme, että läpinäkyvyys tulee yksinkertaisuudesta. Okei, yhdistä vain lompakkosi, sillä maantieteellisiä rajoituksia ei ole. Yhdistettyäsi lompakon valitse suunnitelma strategiasi mukaan. Joku sijoittaa lyhyellä, joku taas pitkällä aikavälillä. Voit sitten helposti tallettaa suunnitelmaasi. Sekä siinä se päivittäinen ansaintasi alkaa ja tämä on koko projektimme prosessi, eli se on hajautettu. Kenelläkään ei ole pääsyä sopimukseen, ei ylläpitäjän tai omistajan avainta. Ei kolmansien osapuolten väliintuloa. Olen projektin globaali lähettiläs ja selvennän kaiken ihmisille. Ja se on siinä. Aika yksinkertaista. Lopuksi, mikä olisi viestisi niille, jotka kuulevat Trouble Loopista ensimmäistä kertaa? Mikä se olisi? Trouble Loop on paikka, jossa kannattaa olla. Paikka, jossa jokainen ottamasi askel on sinulle täysin kannattava. Ensinnäkin, nämä suunnitelmat ovat täysin kannattavia. Toiseksi, saat Turbo Tokenia. Kolmanneksi, meillä on hyvä suosittelujärjestelmä. Seuraavaksi meillä on johtamisjärjestelmä, jonka kautta voit saada hienon tittelin. Meillä on perehdytysbonus. Jos suosittelet projektia ja henkilö valitsee 30 tai 60 päivän suunnitelman, saamme bonuksen. Heidän lompakkoonsa. Meillä on myös viikoittainen kilpailu, johon kannattaa osallistua. Kaiken kaikkiaan. Tämä on jotain uutta, mikä ansaitsee tulla tuhansien ihmisten tietoon. Jos puhun tulevaisuudestamme seuraavien 2 tai 3 vuoden aikana, emme katso kovin pitkälle vuoden 2026 loppuun mennessä. Meillä on yli 5000 aktiivista käyttäjää. Ennustan yli 10 000 käyttäjää, sillä uskomme asteittaiseen kasvuun ja terveelliseen ympäristön ja haluamme tämän projektin, haluamme tämän hyödyttävän kaikkia. Okei, tuemme projektia. Lähettiläänä tehtäväni on olla silta kehittäjien ja teidän välillä. Olen iloinen voidessani olla täällä. Kiitos ajastanne, nautin keskustelusta. Toivon sinua vieraaksi useamminkin. Kiitos kutsusta, olen iloinen ollessani täällä. Kiitos läsnäolostasi ja kiitos kaikille huomiostanne. Olemme täällä teitä varten. Toistan, tehkää oma tutkimustyönne. Turboloop ansaitsee tulla tunnetuksi ja jokaisen tulisi tietää se.